Tämä on sitten jatko-osa tähän akkutohtori Juho Heiskan luentoon tulevaisuuden akkukemioista ja mahdollisesti ehkä jopa rakenteista. Eiköhän lähdetä saman tien katsoa, mitä siellä on tulossa. Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. Näihin nykyisinkin materiaaleihin koko ajan tulee niin kuin uusia päivityksiä. Vielä LFPkin kehittyy vielä idässä. Se, mitä ne on nyt niin kuin keksinyt, puhutaan, siellä on niin kuin tämmöisen second gen, third gen ja fourth gen LFP-mate. Nyt puhutaan niin kuin ihan puhtaasti sitä katodiaktiivisesta materiaalista. Ja mitä ne on onnistunut tekemään siellä, niin ne on kehittänyt sitä synteesiprosessia sillä lailla, että kun ne tekee sitä, niin siellä syntyy tosi erikokoisia partikkeleja. Eli sä tarvit LFP:ssä pieniä partikkeleita, jotka johtaa hyvin sähköä, koska muuten se johtaa hyvin sähköä. Sitten sä tarvit taas myös isompia partikkeleita, että sä saat sen tap density, joka on semmoinen, niin kuin, no se on tuskin se on kerrottu mikä se on, mutta se on semmoinen standardisoitu tapa, miten tiheys mitataan, eli sitä vähän puristetaan ja sitten mitataan, mikä se materiaalin tiheys on. Ja nyt niin kuin on alkanut tulla tämmöistä 4. generaation LFPtä, missä se on saatu se tap density tosi korkeaksi, joka sitten korreloi heti suoraan myös niin kuin energiatiheyteen kennotasolla. Ja missä me nyt mennään? Niin kun... Nyt toi 4 alkaa olla, tässä nyt on sitten se, että se on kaikkein kalleinta valmistaa tätä 4. generaation LFPtä, ja sun ei kannata sitä valmistaa esimerkiksi jonnekin niin kuin seisoviin akkuihin, vaan sun kannattaa, eli nimenomaan niin kuin tuo 4. generaatio, se menee sitten niin kuin autoihin, joissa tarvitsee niin kuin kaikkein parhaimman energiatiheyden. Mutta kaikkia on näitä, nämä on niin kuin jo ihan kaupallisesti olemassa olevia, niin kuin, saatavilla on kaikki. Mutta tosiaan niin kuin se on uskomatonta, itsekin aina ihmettelee sitä, että miten ihmeessä ne voi keksiä niin kuin, niin kuin siis koko ajan vaan parantaa, niin kuin, ja se on semmoista niin kuin, inkrementaalisia parannuksia joka asiassa, joista sitten se tulee se kehitys ja valtavasti 10% joka asiassa. Niin. Kyllä, sitä kautta se tulee. Mutta joo, tämä LFMP on nyt se mielenkiintoinen. Tämä nyt on sitten oikeastaan, voisi sanoa, että tämä on se LFP version 2. Ja se on sinänsä, se on niin kuin materiaaliteknisesti se on ihan samannäköinen niin kuin kiderakenteeltaan kuin LFP, mutta siellä on nyt alettu korvaamaan, samalla lailla kuin NMC:ssä voi ajatella, että siellä alettiin korvaa kobolttia korvaamaan muilla, niin nyt oltiin siltä, että korvaa tätä rautaa jollain muulla metallilla, ja tässä tapauksessa on mangaani, millä sä korvaat sitä. Sä pystyy sitten korvaamaan sitä kyllä koboltilla ja nikkelilläkin, mutta siellä tulee sitten niin kuin erilaisia haasteita. Tämä on lyönyt tosi hyvin läpi, koska se nostaa jännitettä. Mulla on tuossa seuraavalla graafilla, miten se näkyy tässä jännite, mutta samalla se tuo myös lisää haasteita. Eli se muuttaa sitä materiaalia just silleen pikkusen, että kun tuossa LFP:ssä nämä on tämmöisen kivan suoraan noi ionit tuolla materiaalin sisällä, sitten kun sä lisät sinne sitä vähän mangaania, niin siitä tulee vähän semmoinen spiraali S-polku sinne materiaalin sisällä, joten se niin kuin huonontaa ionijohtavuutta. Ja samoin aina kun sä lisät mangaania akkuun, niin sulla tulee ongelma tämmöisestä Jan Tellerin distortiosta, joka on tämmöinen mangaanin, tämä on tosi syvällä fysiikassa, mistä se johtuu, mutta se johtuu tämmöinen, että kun siellä vaihtuu hapetusaste mangaanilla, niin se kasvaa, se työntää niin kuin elektroneja vähän eri suuntaan päin, ja se voi mennä erilaisiin spintiloihin niin sanotusti. Mutta se ongelma on tämmöinen, että jos sulla on ioni siellä, joka hakee enemmän tilaa, niin se vaikuttaa taas sitten sinne niin kuin materiaalitasolle sen tilavuuden muutoksiin, joka vaikuttaa sitten siihen, että se halkeilee ja irtoilee ja menee paskaksi se materiaali. Syntyy erilaisia defektejä. Ja johtuen siitä, että tämä LFMPn sykliike ei ole vielä tarpeeksi hyvä, tai ei ole niin kuin yhtä hyvä kuin LFPllä, puhtaalla LFPllä, johtuen nimenomaan sitä mangaanin lisäämisestä, mutta toisaalta se on todennäköisesti riittävän hyvä jo niin kuin moneen sovellukseen. Ja koska LFP-sykliike on itsessään jo niin hyvä, niin se vaan tuo sitten niin kuin tavallaan siihen NMC:n ja LFP väliin sitä sykliikeä. Koska se mitä se tekee tonne on se, että LFPllä se purkulatauskäyrä on niin kuin tosi suora, eli niin kuin se menisi käytännössä tossa koko pätkän, mutta sitten kun me korvataan, tässä on korvattu suunnilleen puolet raudasta tuolla mangaanilla, niin se mangaanin hapituspelkistysreaktio se tapahtuu vain korkeammalla jännitteessä kuin toi raudan hapituspelkistysreaktio, joten se näkyy myös tuossa graafissa silleen, että me nostetaan siellä, kun se meidän mangaani hapettuu, pelkistyy, niin me saadaan energiateho boosti sinne. Kapasiteetti on ihan sama, eli yhtä monta litiumionia ne pystyy ottaa vastaan, mutta se on ihan yksinkertaisesti se, että se tapahtuu korkeammalla jännitteessä toi
reaktio ja me saadaan sieltä enemmän energiaa sitten niin kuin akkukäyttöön. Ja se on noin 10-20% riippuen siitä paljonko me laitetaan sitä mangaania sinne sisään. Ja kustannushyöty on arvioitu, että se on tuommoinen 10% ehkä. Joo. Eli se on selvä, jos siellä on 10% kustannushyöty, niin siihen kyllä tullaan vaihtamaan. Sillä on, niin kuin jos mennään tosi syvälle, niin tutkijat on tosi huolissaan tässä, että tämä tulee olemaan huonompi akkumateriaali, mutta en mä usko, että se ei taas kuluttaja tiedä. Että siellä on tosi paljon semmoisia niin pieniä mikroefektejä, jotka menee tosi syvälle fysiikkaan, mistä ne niin kuin johtuu, mutta sanotaan näin, että jos nyt toimii kuluttajalle, niin mitä väliä? Siellä on esimerkiksi semmoinen muistiefekti esimerkiksi tuolla akuista, jos sitä on purettu tosi kovaa, niin sitten ne palautuu, litiumit palautuu niin kuin samoihin kohtiin uudestaan ja sitten vasta se voi palautua sitä muistiefektistä. Okay. Se on vähän samanlaisia muistiefektejä kuin mitä oli aikanaan tuolla nikkeli-kadmiumilla, kun oli muistiefektejä aikoinaan. Niin. Samantyypillistä niin kuin kiderakenteen semmoisia jumiutumia. Mutta tosiaan tämä on jo markkinoilla oleva. Siellä on tommonen Quadjun High-Techin oleva LMFP koko akuston tasolla 190 wattituntia kilogramma, mitä ne väittää. Ihan jäätävä niin kuin, tavallaan niin parannus. Et missä nyt ollaan sitten tyypillisesti oltu? Nyt ollaan tuolla tasolla ollaan päästy niin kuin NMC:llä. Joo. Että noita pitää olla vähän skeptisiä noista luvuista aina, koska aina ei ole varma, että puhuuko ne kennotasolla vai koko järjestelmän tasolla ja mitä ne ottaa mukaan järjestelmän tasolle. Mutta sanotaan näin, että nyt on se on hyvä akkupaketti nykyään, jos se akkupakettitasolla on 200 wattituntia per kilogramma. Parhaat kennot huitelee siellä 300 wattitunnissa per kilogramma. Joo. Niin toi alkaa olla niinku semmoinen, että saat ihan varmasti tehtyä semmoisen akkupaketin siitä, minkä sä niinku ikinä tarvit ja riittää niinku kaikille. Ja tää on se syy, miksi mä veikkaan, että LFMP-tulo nyt niinku. Mutta se on sinänsä sama juttu. Tämä on samanlainen drop-in teknologia. Tämä on niin samanlainen materiaali kuin LFP, että ne tehtaat, jotka valmistaa LFPtä, varmasti pystyy alkaa valmistamaan niin kuin LFMPtä. Sitten natriumiakut. Tämä oli nyt oikeastaan sitä, että sultakin tuli vähän kysymystä, että onko sille litiumille tulossa mitään vaihtoehtoja. Niin, mulla on pikkusen nyt niin kuin oma lehmä ojassa tai voisiko sanoa oma kaivos mökin takapihalle tulossa, niin vähän huolettaa, että miten jos me saataisiin kuitenkin joku suola-akku tähän tilalle, niin ei tarvitse sitä kaivosta tehdä sitten. Voin sanoa, että tulee varmasti, mutta ei se tule niin kuin poistamaan sitä niin kuin litiumia, että se tulee rinnalle, koska se nimenomaan mitä mä näen itse, että sinne tulee olemaan se, että natriumiakut on energiatiheys kennotasolla tulee olemaan semmoinen 100-150 ja sitten siellä on LFP on 150 ja 200 ympärille LFMP sitten sitä vähän yli ja sitten NMC-kennot alkaa painelemaan siellä niin kuin parhaat 300. Joo. Eli niin kuin, tämä tulee olemaan se, että kaikkia tulee käyttämään ja totta kai sä valitset sun sovellukseen se, mikä on riittävä ja halvin. Joo. Mutta tosiaan natriuminakuista se, että nämä ei ole mikään uusi juttu. Yhtä kauan näitä on tutkittu about kuin litiuminakkuja. Mutta se, mitä mä nyt just korostaisin, että ne lähimpänä ja ne, mitkä on eli natriuminakuthan on jo kaupallisia täysin. AliExpressistä pystyt tilaamaan 12 voltin starttiakku vaikka esimerkiksi, joka on tehty natriuminen kemialla. Se pystyt tilaamaan myös kennoja erikseen, jotka on natriuminen. Ne on ihan oikeasti natriuminen tällä kemialla. Joten se periaatteessa just se, miten se toimii se kenno, niin jos et sä ole tosi syvällä, niin sehän näyttää ihan samalta, miten se toimii. Siellä on samanlainen, hyvin samantyyppinenkin itse asiassa nämä katodiaktiiviset materiaalit. Siellä on 3 eri tyyppiä näille natriumioneille, mitä katodiaktiivimateriaalia voidaan käyttää. Ja ne menee vähän samalla tavalla kuin LFP ja NMC. Eli siellä on oksidit, jotka on enemmän niitä NMC-tyyppisiä. Eli jos halutaan tehdä natriumionakulla korkea energiatiheyksisiä kennoja, niin noilla voidaan päästä jopa ehkä 200 wattituntia per kilogramma näillä. Ja siellä on ihan samalla tavalla, se on tämmöinen kerrosrakenne, siellä on mangaania, mitä siellä voidaan käyttää, mangaania, rautaa, alumiinia, titaania, nikkeliä, kobolttia. Ihan näitä periaatteessa niin kuin samoja materiaaleja, mitä meillä on tuossa litiuminakuissakin käyttää, ja se näyttääkin se materiaali ihan samalta. Sitten siellä on samalla lailla toi polyion, joka LFP on nimenomaan tämmöinen polyion tyyppi, missä sulla on joku fosfaatti, tai se voi olla tämmöinen niin kuin vanadiiniin pohjautuva, tai siellä voi olla myös fluoria vähän mukana. Siellä on vähän enemmän niin kuin vielä valinnanvaraa natriumin puolella, mutta se on enemmän tämmöinen niin kuin LFP-tyyppinen, ja se energiatiheys tipahtaa sinne niin kuin vähän matalammas, mutta se on myös sitten hinnassa näkyy ja syklikestävyydessä. Sitten siellä on tämmöinen niin kuin natriumilla on tämmöinen kummallisuus, kun
apua nyt tuli Blackout, mikä sen nyt nimi oli. Prussian Blue Compounds tai Prussian White. Se on hyvin erilainen rakenne ja tämmöistä vastinetta ei ole ainakaan nyt niinku kaupallisesta lähelläkään niinku litiumin puolella. Ja se on tämmöinen cyanidi-ioniin pohjautuva, eli CN-ioniin pohjautuva yhdiste. Mitä se kuulostaa kivalta. Joo, se on. Ja siis tässä on siis se puoli, että se on, toi on halpaa kuin saippua, toi cyanidi. Pohjaiset niinku rautayhdisteet, se on todella halpaa. Siellä on ihan hyvät niinku perusominaisuudet, mutta siinä on tosiaan se, että Thermal Runawaysissa mun käsittääkseni sieltä vapautuu cyanidikaasua. Että siellä voi olla vähän... Sovelluskohteita voi olla vähän äkkiseltä. Niin, ainakaan se ei saa palaa. Se on silti ihan niinku, kyllä mä veikkaan, että siitäkin tulee vielä jossain kohtaa niinku, tullaan käyttämään Ehkä sitä syntyy niin vähän, ettei se haittaa, mutta se on vähän semmoinen oma laansensa niin tässä natriuminomaailmassa. Mutta siis sinänsä, niin kuin, jos ymmärtää litiuminakuista, niin ei se, niin se natriuminakku, ne on ihan samannäköisiä ne materiaalit. Ja siis siellä on ne samat metallikin käytössä, koska tavallaan ne metallit, mitä me ikinä käytetään kaakussa, ne tulee niin syvältä fysiikasta, koska ne on vaan oikeastaan kiinni siitä, että missä kohtaa se niiden energiavyöt menee, minkä ne elektronit lisätään pois. Ja sitten se toinen ääripää, ne litiumin natrium, niin ne on vaan nyt siellä toisessa paikkaa, että me saadaan korkea jännite väliin. Niin sen takiahan se on niinku justiin se, että ikinä ei voida löytää niinku mitään niinku uutta metallia, mitä me ei jo tiedettäisi akkumaailmassa, että se voisi toimia niinku akkumateriaalina. Nikkeli tulee olemaan aina tärkeä, rauta tulee olemaan tärkeä ja mangaani tulee olemaan. Ne on mun mielestä ne on varmaan semmoinen niinku koboltin, koska se on niin harvinainenkin, niin sitä käyttöä niinku yritetään vähentää, mutta nikkeli, mangaani, rauta, ne tulee olemaan niinku se kolminaisuus tässä niin kuin akkumetalleissa ihan varmasti tulevaisuudessa, koska niitä on niin paljon enemmän saatavilla kuin näitä muita. Eli siis niistä kaivoksista ei nyt päästä eroon? Ei päästä. Mutta tästä kannattaisi, niin kuin Visa Siekkisen materiaaliin kannattaa tutustua, mitä hän on näistä kirjoitellut. Se määrä, mitä meidän pitää kaivaa suhteessa siihen fossiilitalouteen, missä me nyt ollaan, niin sehän on naurettava pieni. Niin. Että siis joudutaan jo kaivaa ja se on ikävää, kun se tulee omalle takapihalle. Täysin samaa mieltä ja nyt helppo puhua, kun omalla takapihalla ei. Tässä mä oon huomannut myös tällaisen yes, in your backyard, niin se nostaa myös päätä, että se on ihan ok, että sun takapihalle tehdään. Kyllä. Mutta se on niinku, toi on vaikea ongelma, eikä tohon ole kukaan keksinyt mitään semmoista niinku hyvää ratkaisua. Mutta mä oon ymmärtänyt myöskin, että jos nyt mennään vaikka 30-40 vuotta eteenpäin, kaikilla on jo se sähköauto ja sitten niitä aletaan kierrättää, niin sitten ei tarvitse enää kaivaa niin paljon. Joo, kyllä se pitäisi niinku näin mennä. Aina joudut lisäämään neitä. Aina joutuu niin. Että ikinä mikään kierrätysprosessi ei tule olemaan niinku 100 pinnaa, mutta jos niinku johonkin 90 pinnaan nostetaan niinku kierrätysasteen tälle metallille, niin sehän on tosi hyvä jo. Mutta kyllähän se siis, me ollaan niin alussa tässä sähköistymisessä, että kyllähän se, niinku se vielä about se kaikki materiaali pitää vielä kaivaa tuolta niinku maaperästä. Siitäkin tietysti oli just, nythän ne on pohtinut sitä syvänmeren pohjassa on semmoisia noduuleja, jotka on niinku semmoisia niinku kiviä, joihin on tosi paljon yleensä nikkeliä. Joo. Ja ne on pohtinut niinku sitä syvänmeren kaivamista, että ne on käynyt keräämässä niitä. Ja nyt niin justi joku oli huomannut, oli tutkinut niitä, niin siellä oli semmoinen, siellä tapahtui siis sähkökemiallinen reaktio periaatteessa, ja se hajotti vettä. Se synnytti happea ja vetyä siellä merenpohjassa, ihan niin kuin tavallaan epäorgaanisesti. Okay. Se oli tosi mielenkiintoinen, mutta se oli kyllä, siis sitä ruvettiin arvioimaan, että se varmaan on se mekanismi, millä niin tuonne syvänmeren pohjiin syntyy itse asiassa happea, että siellä pystyy olemaan elämää. Joo. Niin se voi syntyäkin epäorgaanisesti se kaikki happi sinne. Ei se tule tuolta niin kuin ilmasta yhteyttävällä. Mä olin vaan silleen, että kun mä luin se uutis, mä olin vaan, no niin, se oli muuten loppu syvänmeren kaivamiselle, koska siihen ei tule kyllä lupia sitten, niin kuin, koska sehän rikkoo sen koko ekosysteemin sitten, kun niitä käydään hakemassa sieltä pois. Joo. Mutta sekin nyt oli vain yksi paperi vielä ja pitää niin kuin tutkia tarkemmin, mitä se oikeasti on. Mutta kaivaminen on, niin kuin, sehän on, siitä tulee ruma jälki, eihän siitä pääse niin kuin yli eikä ympäri. Mutta sitten just se, että pitäisi yrittää muistaa, että siinä niin kuin fossiilitaloudessa silti niin kuin määrällisesti enemmän kiloja kaivetaan tuolta niin kuin maasta ulos. Se ei vaan näy siinä pinnalla, kun tehdään vaan se pieni reikä. Kyllä, just näin. Ja siinä on niin kuin, no nythän mun mielestä niin kuin keliperhän, niin miten ne meinaa sen litiumin kaivaa sieltä niin kuin hiekkamontustansa, niin nehän palauttaa sen kaiken hiekan sinne. Joo. Niin se on mun mielestä tosi semmoinen niin kuin, no, prosessi silloin kun sitä kaivetaan, niin totta kai siellä varmasti on iso monttu, mutta niin kuin loppupeleissä sen pitäisi niin kuin palautua samannäköiseksi, että sieltä on vaan se litium kerätty talteen. Nyt tämä menee ehkä vähän liikaa tuonne kaivospuolelle, mutta sitten taas tämä
Tämä vesiongelmahan se on Suomessa, kun meillä sataa enemmän kuin haihtuu. Ja sitten nämä jätealtaat, niin Joo. nehän niin kuin, johonkinhan se ylimääräinen vesi täytyy mennä ja se Kyllä. suotuu läpi sieltä ja Joo. se suotuu tuonne meidän vesistöihin Joo, ja pohjavesiin. kyllä. Mutta ei mennä nyt sitten. Tähän pitää ottaa kyllä, se on tutustunut vielä enemmän tähän niin kaivostoimintaan. Mä en ole missään nimessä niin sen asiantuntija. Mutta joo, sitten olisi vielä niin justiin tämä, että entäs jos mä haluan niin superrangeja ja en halua kobolttia. Mä voin lohduttaa, että sieltä on tulossa tämmöinen niin oma materiaali tämmöisillekin ihmisille. Nissan Leafin kosto. Joo, se on oikeastaan Nissan Leafin kosto. Eli Leafissähän oli aikaisemmin tämmöinen LMO-materiaali, mikä nyt sitten loppupeleissä vanhojakin Leafejä vieläkin tuolla niin ajelee. Kyllä se nyt siis on niin jotenkin kestänyt. Mutta siitä on tavallaan tulossa tämmöinen niin oikeastaan samalla lailla V2 periaatteessa. Ja mitä siellä on tehty, siellä on korvattu osa sitä mangaanista, eli Nissan Leafissä oli pelkkä LMO, nyt sinne on tungettu nikkeliä lisää. Tässä tapahtuu semmoinen todella mielenkiintoinen efekti, että se nostaa, johtuen niin kuin erilaisista atomitason ilmiöistä, se nostaa ton nikkelin jännitteen todella korkealle. Eli näiden niin kuin akkujen jännite painelee helposti tuolla niin kuin yli 4,5 volttia. Okei. Eli niin kuin voltti enemmän kuin... Joo, kyllä. Ja se on nimenomaan niin kuin aika flätti se käyrä. Siellä on pari eri versiota, mutta niin kuin se tulo niin kuin miltään koko ajan tulisi niin kuin yhdestä akusta 4,5 volttia ulos. Ja tämmöiset materiaalit niin kuin, mahdollistaa tosi taas niin kuin ilman kobolttia tehdyt hyvin korkeaenergiatiheiset akut. Ja nimenomaan sen saa myös niin kuin korkean jännitteen helposti aikaa. Haasteita kyllä on. Ei se on niin kuin ihan selvä homma, koska pakkaa olla, että meillä ei ole niin kuin muita materiaaleja, jotka kestää tämmöisiä jännitteitä. Eli siellä elektrolyytti alkaa hajoamaan ja siellä tarvitaan valtavasti kaikkia lisäaineita, että saadaan pelaamaan. Mutta tässäkin on monta yritystä, joka tätä yrittää niin kuin, tätä materiaalia kaupallistaa. Joo. Eli vahvasti tulossa on myös niin kuin sinne semmoisia niin kuin nimenomaan mä näen, että nämä kaikki sektorit kehittyy yhtä aikaa, että siellä koko ajan tulee niin kuin halvempia akkuja. Nythän niin kuin akkujen hinnat on alle 50. Tänne sähköautojen akkuihin se on joku $60 kilowattituntia ja BESSiin saa alle $50 per kilowattitunti, mitä niin kuin ne isot ostohinnat on Kiinasta. Mutta ihan samalla tavalla löytyy aina markkinasektori, joka haluaa sen niin kuin 1000 kilometriä, niin se on se, minkä ensimmäiseksi laitetaan solid statea ja tämmöisiä niin kuin superenergiatiheitä materiaaleja. Kalliitahan ne tulee olemaan alussa, mutta sitten jos se nyt jossain Ferrarissa on ja se akku maksaakin vähän enemmän siinä Ferrarissa, niin se on aivan sama. Ei sillä ole niin kuin tuon taivaallista vielä isossa kuvassa. Niin, joku verot on kuitenkin Suomessa. Niin. Pois niin autoverot. Just näin. Tuo nyt ehkä muistutuksen, siitä on ehkä ennemmin saattanut olla samankin kuva aina, että miten se niinku, korostan niinku sitä, että akkututkijat kyllä niinku tietää kaikki materiaalit, mitkä siellä voi olla mahdollista. Jokaisessa on vaan niinku omia käytännön ongelmia, kun niitä tutkitaan. Ja se akujännitehän on aina vaan se näiden niinku kahden anodin ja katodin parittaminen yhteen ja sieltä syntyy se, niinku se akkujännite. Eli niinku tosi monenlaisia niinku justiin termistoja käytetään, että se on nyt LFP-akku, mutta ei se kerro yhtään, että mitä siellä on anodilla. Siellä saattaa olla niinku piitä paljonkin tai sitten ei ollenkaan. Tai sitten niinku NMC, niin läheskään kaikissa NMCissä ei ole sitä niinku piitä katodilla, tai sitten siellä on tosi erilaisia niinku muita rakenteita. Eli se on niinku, akku aina koostuu niin monesta palasta, ja varsinkin kun puhutaan kauppaan, niin vielä niin ne unohtuu hyvin helposti. Kaikki niinku tommoset muut asiat, mitkä vaikuttaa oikeasti siihen akun toimintaan ihan valtavasti. No mitäs sitten ihan, mitä Suomessa on nyt niinku tapahtumassa akkurintamalla? Suomessahan nyt onneksi sitten se Kotkan tehdas, nyt, niinku, se oli nyt investointipäätös, että se tulee sinne. Ja sehän tarkoittaa sitä, että Suomeen saatiin kennotuotantoa ja käytännössä... Eli ensimmäinen kennotehdas Suomeen. Kyllä. Ja sehän avaa niin kuin käytännössä kokonaan uuden teollisuuden alan. Ei täällä ole, siis VTT:llä pystytään jo tekemään niin kuin pienessä mittakaavassa pussikennoja semmoisella puoliautomaattisella laitteistolla, mutta siis ei niin kuin mitään tuommoista mittakaavaa. Kaikki meidän kennot on tähän asti tullut Kiinasta ja täällä on koottu korkeintaan niin kuin moduuleja. Joo, mutta onko näihin kaikki materiaali, tuleeko se myös Suomesta vai? Ihan varmasti tulee niin kuin muualta. Eli eihän täällä ole sitä niin kuin materiaalituotantoakaan vielä pystyssä. Että sehän on se niin kuin justiin se tämän niin kuin Euroopan akkuteollisuuden haaste on, että yritetään saada koko homma pystyyn ilman, että meillä on mitään omaa. niin. Ja sama esimerkki, mitä olen monta kertaa sanonut, on se, että menee nyt hyvin poliittiseksi, mutta
niin kuin just se, että mehän ollaan niin kuin meidän on pakko tehdä näitä juttuja Kiinan kanssa yhdessä, koska me ei osata. Niin kuin Northvolt näytti, että me ei vaan osata. Ainakaan haukkaa noin isoa palaa kerralla. Ja sitten se, että sieltä se kumminkin tulee se joku osa sitä materiaalivirrasta. Me ei niin vaan voida sille yhtään mitään. Niin kuin just miettinyt sitä, että mitä jos Kiina hyökkää Taiwaniin, hyökkäisi Taiwaniin, haluaisi ottaa se yhtäkkiä haltuunsa, niin Eurooppa ei pysty laittamaan mitään tulleja, koska meitä loppuu akkujen tuleminen, aurinkopaneelien tuominen, sähkömoottoreita. Siis niin kuin, meillä on tästä tullut ihan kehitysmaa, jos niin kuin meiltä loppuu se niin kuin tavaravirta, mikä Kiinasta tulee niin kuin hyvin oleellista teknologiaa, niin kuin vihreän siirtymän ja kaiken tällaisen kannalta. Ja se on mun mielestä, niin kuin, no se on pelottava, mutta se on nyt se tilanne, joten sen kanssa nyt pitää niin kuin jotenkin handlata. Ja kyllä mä näen, että se on nimenomaan semmoista hyvä se Kotka, kun se oli myös 70-30 oli se omistussuhde, että 70% kiinalaisille. Niin silloin kiinalaisillakin on tarpeeksi omaa rahaa kiinni siinä, että niitä kiinnostaa tavallaan, että nyt se pitää saada niin kuin toimintaan. Kun Northvoltilla taas, siellähän oli tosi iso, pieni omistussuhde, vaikka laitteet oli kyllä Kiinasta, mutta siellähän nyt ei ollut niin kuin, mun käsittääkseni kiinalaisomistusta ollenkaan, että se oli niin kuin oikeasti eurooppalaisomistainen niin kuin akkutehdas. Mutta siitä Northvoltista mä en ole kyllä niin kuin sinänsä huolissani, koska siellä on nyt akkutehdas alennusmyynnissä. Niin, ja olisiko niin, että kiinalaiset ostaa sen? Joo, kyllä. Niin kuin riski on iso, että näin siinä tulee käymään. Että sehän nyt se olisi iloista, että jos sieltä yhtäkkiä tulisikin joku eteläkorealainen tai japanilainen, joka sanoisi, että me ostetaan tuota pois kuleksimasta. Ja kyllä varmasti monet on kiinnostunut, koska onhan siellä niin kuin kaikki valmiina, että on se paljon halvempi kuin aloittaa niin kuin suolle kantamaan soraa. Niin. Mutta täällä Pohjanmaalla on aika paljon tätä akkupuolta. Joo, niin on. Mistä se johtuu? Mä en tiedä. Siis varmaan tässä niinku akkupuolessa on siis se, että tässä on tämmöinen niinku määrätty, pitää olla vähän hullu ja tyhmä. Että sitä lähtee, yrittäjä. Niin, yrittäjä. Uskonto 10 ja matikka 4. Just näin, että sitä niinku lähtee tekemään. Ja, no Kokkolahan on varsinkin, siis se on aivan niinku oma luokkansa tässä, että se on niinku mahtavaa, että siellä on lähtenyt tommonen, ja kyllähän se niinku yleensä on se, että se riittää, miten niinku yritykset ja semmoinen klusteri lähtee kasvamaan, että siellä on joku, joka tekee, sitten joku muukin on, että ei vitsi, säkin osaa, niin kyllä mäkin osaan. Niin, se on kilpailuasetelma. Niin, kyllä. Että naapurikin pystyy, niin kyllä mekin pystytään. Just näin. Mutta en kyllä nyt osaa sanoa, että miksi täällä niinku on, ja siis iloinen vaan, niinku, että näin on käynyt. Niin. Ja paljonhan niinku vielä tilaa on niinku startupeille, ja tässä nyt itse just seuraa kovinkin mielenkiinnolla kotiakkuskeneä, että sehän on tällä hetkellä niinku aivan villilänsi mun mielestä, minkälaista niinku toimijaa siellä on ympäri maakunnan, että se sieltä varmasti tulee niinku ylilyöntejä niinku siellä skenessä moneen suuntaan. All right. No tähän kohti on varmaan hyvä lopetella. Meillä on tässä aika pitkä setti taas. Täytyy katsoa, meneekö 2 osaan, mutta kiitos paljon taas luennosta. Kiitos. Ja tullaan sitten tutustumaan vielä niin tähän labraan, kun saatte ne viimeiset vermeet tänne, mitä sä halusit odottaa. Niin. Just näin. Ja käykää kommentoimassa, kysymässä myöskin, että jäikö joku epäselväksi. Mulla ainakin pikkusen meni hilseen, kun tässä joutuu valvoa kameroita ja muuta. Ei muuten olisi tietenkään mennyt. Ja tulkaa, tämä aiheesta jatkuu Aalto-yliopistossa, on tämä sähköisen liikkumisen päivä. Se oli tuossa huhtikuun lopussa, taisi olla 24.4. Jos se on lauantai, niin se on 24.4. Sä voit laittaa sen, mikä se oikea päivä oli. Niin siellä jatkuu samasta aiheesta. Tämä oli varmaan niitä niinku hyötykäytän osaa samoista slideista, mutta siellä pitää vähän puhua laajemmin. Niin ja sitten Electric Weekendiin sä oot tulossa myöskin. Kyllä, sinne tullaan kanssa. Joo. Mitä sä siellä meinaat kertoa? Kyllä tästä aihetta on aina paljon. Tää ei lopu. Tää ei lopu, tämä on loputon suo. Mä voisin joka viikonloppu käydä tätä. Mut hei, kiitos kun katsoit ja käy kommentoimassa, tykkäämässä ja tilaa kanava ja tilaa Bö Plus-jäsenyys ja palataan seuraavalla sähköautovideolla. Pöi pöi! Moi!